hyökkäävämmässä roolissa tuossa kolmikkona Mikko Lötjönen Japanista, kotoisella Unoki Yusuke. Ohittaa siinä kissapuuston hyvä tilanne ja pallo tolpan kautta sisään. Ottelu on tasan 1-1. Näin näkee Yusuke Unokin kauden ensimmäinen maali kutsuppainessa päivän valonkulottelussa. Reilu parikymmentä. Suoraan Lappeenrantalaisten linjaan ja Ode tulee vauhdilla. Tulee todella vauhdilla kamppailemaan. Ne pystyy ne maalin edustaa kohti, mutta Jantti sen. Pallo Unokille. Vähän yksinäisenä asekan hyökkänä on Chapongetsen. Eli paljon mukaan Unokin tulee Kuusijärvestä ohi. Mikä on sitten ratkaisu japanilaisella ja... Siinä kuitenkin japanilainen näyttää taitoja ja Kuusijärvestä vähän tyhmästi ajaa sen riskillekin vastaan. Ja vielä sitten oikealla viitti ja... Saa siinä pallon vastaan kuitenkin Porsche. Lötjönen, Unoki. Lötjönen tulee. Unoki. Unoki pyörii kahden pelaajan välissä ja saa sieltä nyt sitten upeasti haettua tuo keskity. Ikosen nopea heitto, Yusuke pääsee ohittamaan sen palvelusen pelaajan toisenkin. Mutta varmasti Erkorella on kuitenkin tässä väliin. Pallo kuitenkin hyvässä paikassa siellä. Lokistava tilanne siellä Yusuke. Siinä sen enempää. Unoki. Nyt lähtee Unoki vauhtiin. Kyllä se hänen kanssaan Unoki tulee. Pääsekö vetopaikkaan? Hakee siinä vasurilla vetopaikkaa. Unoki! Liikkeellä avauksella haetaan löytyy myöskin omat sieltä. Mutta kissapuolustus on edessä. Yusuke saa pallon. Yusuke ohittaa sinne. Syöttö eteenpäin Unokille. Saa pallo haltuun, että pääsee valvomaan. Pallo apuja, kun pistää puolelle tuloseen aivan yksin sisään. Massa pyörimään. Tulee saada. Unoki. Syöttö siitä ja Unoki laukoo. Tämäkin torjuu. Ei saa kuitenkaan pallon haltuun. Paino pysyy päällä ja siellä on! Mukana ja sai loppujen lopuksi häirittyä tuon tilanteen loistavasti. Ja nyt on sitten Unokilla paikka. Unoki tulee ja ampuu. Palloa pitkäneen nousuun hyökkäyksen kärjeksi, mutta aika on kyllä niin loppu, että ei tästä kyllä AC mitään saa enää aikaisesti. Unoki. Tiukka pallottelu, näin pääsee sitten Yusuke syötön katkoon. Ja siinä seuraa itse asiassa jonkun verran Yusuken kautta tätä kuviota. Ben menettää pallon Unokille. Unoki kamppailut hyvin tuossa. Syöttää. Oikealla jalalla laittaa todella matalana. Pallo jää pyörimään Augustoa kohti, mutta hyvin tulee kutsut Ivoa pois, paine jatkuu. Unoki haastaa hyvin. Maalivahdin pelutus. Tähän pisteeseen Kallio ovat puolestaan avustavia.
Sitten on paikkaa, näin lähtee Junoki vauhtiin. Mitä tekee Junoki? Yusuke Unoki hakee maalin eteen, mutta paikalle tulee Nuutti Toiviainen päällä ja voimalla. Olli Välimäki yleensä tuolla ääntä mukavasti pitämässä. 2 kertaa Koistinen tässä maalin tekijä. Nsompo. Nopea suunnanmuutos ja nyt on Jusoki vauhdissa. Oki. Haastaa Nsompoa vastaan. Keskittää maalin eteen. Levin Nsompo. Kekkonen. Nopealla. Lyhyellä kosketuksella ylöspäin. Ode pyrkii pääsemään karkuun, mutta selkeästi Odenkin pelaamisesta Samsonin puuttuminen näkyy. Hyvin nousee kuitenkin Teemu Kiljunen. Kiljunen pudottaa taakse. Oki. Olen vaihto. Mutta tässä näkyy sitten tulevat lähetykset. Kultsu Pepo 1.10. torstaina iltapeli. Pääseekö nyt? Nyt pääsee Kultsu vauhtiin. Yusuke. Siinä pallokin ehtii tuoda muutaman pelaajan alas, mutta Yusuke pikkusen siinä ottaa. 5 minuuttia pelattu tätä ottelua ja totta kai kakkosen A-lohkossa hyvin paljon mielenkiintoa. Mutta Jurvasen syöttö pysähtyy sitten Joutsenauspelaajan siinä 21 Juha Pelkonen katkaisi tämän pallon. Kultsu yrittelee omaa Vielinen. Unoki. Keskeltä. Avaus ei kuitenkaan. Sitten Al-Musavilta pallo sitten vierasjoukkueelle. Al-Musavil kakkosissa debytoi Kultsupaidassa edellisessä joukkueiden kohtallisessa vinkkelissä. Tämän ottelun missä voittimaalle 3-2. Saini pääsee pallon Sainua. Missä puolustuu ottaa sen etenemisen. Unoki hakee, ne pistää pallon pidemmän laitaan Pieliselle tielle, lähtee nousemaan. Pielisen syöttö löytää hyvin sitä Unokin. Hyvä, mutta pikkuisen sattuu nyt. Syöttö olisi puoli metriä sulta. Seuraava tilanne maaliedus. Aivan tämän kuun alkupuolella AC Kajaanista. Jalkapallon ykkösestä siis ja pallo maalin eteen. Miguel Rodriguez. Ja oi. Todella kaukainen laukaus, Jäntti venyy huippu.